darkness by her side. Spoken past a by. Dedicated hunter waits to pull up. Ensi kosketus opettiin jätkien oli varmaan vuonna 2001 tai 2. Me oltiin menossa Amorfiksen kanssa Amerikan kiertueelle ja meille ehdotettiin tällaista lämpäriä kuin Opet. Meistä ei kukaan ollut kuullutkaan bändistä ja Helsinki-Vantaalla me tavattiin sellaiseen ryhmään, jolla kaikki kantoi kamat repussa ja tosi askeettinen meininki ja ne tuli esittelemään itsensä, että me ollaan Opet. Ja sitten lähdettiin kiertueelle. No hyvin äkkiä selvisi, että tämä ei ole ihan mikä tahansa bändi, vaan että nämä jätkät oikeasti osaa hommansa. Ja niin oli niinku, muistaakseni ne soitti silloin puolisen tuntia tai jotain tällaista. Sitten siinä oli yksi tällainen insidenssi Chicagossa, että kaikkien bändien piti pudottaa 10 minuuttia niiden setistä, jolloin Opetille jäi 20 minuuttia aikaa. Ja niiden biisit, kun on 10 minuuttia pitkiä suurin piirtein, niin sitten ne pohti siinä, että, no, että meillä on kaksi aikaa soittaa kaksi biisiä, että vedetäänkö kaksi nopeata vai nopea ja hidas. Sen jälkeen ne veti nopea ja hitaa ja se ilta oli siinä. Me lähdettiin takas Suomeen, Opet jäi vielä kai 5 viikoksi sinne, niin ja yhtäkkiä ne olikin sitten jo noussut raketin lailla, että kun seuraava levy tuli, niin ne taisi myydä omia headline-keikkoja, niin meni kaikki loppuun. Ne lähti varsinaiseen rakettikiidolla sitten siitä rundista eteenpäin. Ja me ollaan pysytty ystävinä siitä saakka, että aina kun pystytään, niin yritetään nähdä ja kiristellä juomia. Siis Ghost Reveries-levy oli mun mielestä se, tai oli käänteen tekevä levy. Se on mun mielestä yksi mun suosikkilevy ja se koko tuotanto on aivan mahtavaa. Sen takia me viimeiselle nyt tulevalle Amorphis-levylle, tai joka on tässä vaiheessa jo tullut, niin päädyttiin samaan tuottajaan, joka niillä oli sillä levyllä. Että siinä on kyllä kaikki kohdillaan. Ja Opet on siitä jännä bändi kuitenkin, että ne ei ikinä jäänyt junnaa paikalle, vaan ne on aina mennyt eteenpäin, että sinne ei oikein ikinä tiedä mitä odottaa. Opet on siitä jännä bändi, että kun seisoo radiossa, ja silti niillä on hyvä suosio ja niiden niinku kappaleet on enemmän teoksia kaikki kuin jotain ihan normaalia hittikaavaa, vaan että ne on niinku todella omaperäisen linjan keksinyt. Ja mä en osaa sanoa muuta kuin, että toivottavasti jaksavat vielä pitkään. To see.